Neutronitähdet on yksi maailmankaikkeuden aivan äärimmäisemmistä kappaleista. Ja vaikka ne on aivan suunnattoman tiheää tavaraa, siis vain askeleen päässä luhistumisesta mustaksi aukoksi, niin niiden pintakerrokset on edelleen nestemäisiä. Ja aivan kuin planeetoilla, jos on siellä nestettä pinnalla, niin sinne voi muodostua erilaisia pyörteitä ja suihkuvirtauksia, eli sääilmiöitä. Niin merkilliseltä kuin se tuntuukin. Minkälaisia sääilmiöitä nyt neutronitähden pinnalle voi kaiken kaikkiaan syntyä? Ja miten tätä neutronitähtien säätä voidaan havaita ja tutkia tulemmeko saamaan neutronitähtien sääennusteita iltauutisiin ja miten tämän neutronitähtien sään tutkiminen auttaa meitä ymmärtämään näiden hyvin hyvin arvoituksellisten kappaleiden rakennetta ja toimintaa. Ja neutronitähtien säästä on tullut meille tänään kertomaan astrofysiikan apulaisprofessori Joonas Nättilä Helsingin yliopistosta. Ole hyvä Joonas ja tervetuloa. Terve tosiaan kaikille. Tänään tosiaan oli tarkoituksena puhua neutronitähtien säästä ja erityisesti tuota niin, sään ääriilmiöistä, ääri kuten esimerkiksi myrskyistä ja, ja sitten niin kuin tässä nostin, niin hurrikaaneista ja tsunameista. Ja, ja yleensäkin tuota niin, myöskin neutronitähtien lisäksi käsitellään ehkä enemmänkin sääilmiöitä yleensäkin astrofysiikassa ja, ja planeetoilla ja, ja, tähtien pinnalla. Mutta tuota, Ennen kuin päästään ennusteisiin, sääennusteisiin, niin ajattelen, että käydään läpi hiukan tota mun omaakin historiaani. Elikkä olen tosiaan olen apulaisprofessorina, nyt aloitan tuolla Helsingin yliopistossa. Olen koulutukseltani teoreettinen astrofyysikko ehkä myös nyt viime aikoina tehnyt hyvin paljon laskennallista fysiikkaa. Sitäkin tullaan sivuomaan tässä puheessa. Eli käytännössä me käytetään numeerisia menetelmiä ja tietokoneita meidän tutkimukseen. Ja sitten myös tuollainen sivuala, mistä olen viime aikoina ollut erityisen kiinnostunut, niin on plasmafysiikka. Eli tutkitaan aineen neljättä olomuotoa, eli plasmaa ja sen, ja sen dynamiikkaa omasta tutkijanurasta, niin tosiaan 2017 väittelin Turun yliopistossa tohtoriksi ja siitä sitten siirryin 2018 niin Nordita, joka on pohjoismainen, pohjoismaiden rahoittama teoreettisen fysiikan instituutti Tukholmassa. Me olin, toimin siellä sitten tutkijana kaksi vuotta ja sitten 2020 tuossa koronavuoden juuri alussa niin sitten siirryin tuota, niin Kolumbian yliopiston ja Flatiron instituuttiin New Yorkiin jossa sitten olen ollut tässä viimeiset vuodet, kunnes nyt sitten tänä vuonna aloitan takaisin Suomessa Helsingin yliopistossa apulaisprofessorin Flataron on ehkä sitä erityisen että se on tällainen yksityinen instituutti, joka on taas myöskin keskittynyt pelkästään laskennallisiin tieteisiin ja, ja, sitten käyttää muun muassa hyvin paljon supertietokoneita tuota, tieteentekoja. tieteen tekoja. Meillä oli muun muassa oma supertietokone meidän kellarissa, jota me käytettiin. Flatiron itse instituutti sijaitsee täällä Manhattanilla, New Yorkissa, täällä aika lähellä Wall Street täällä alaosissa, ja sitten taas Kolumbian yliopisto sijoittuu tänne yläosiin, eli tätä, tätä, väliä on tullut sahattua tässä muutama vuosi ylös ja alas, ja Manhattan on tullut sitä kautta tutuksi. Tieteen puolesta voisi sanoa, että me, meillä on niin sanottu laskennallisen plasmafysiikan laboratorio Helsingissä, missä ideana on juuri se, että sen sijaan, että meillä olisi joku konkreettinen laboratorio, jossa tehdään mittauksia, niin me pyritään tekemään astrofysiikan ja yleensäkin plasmafysiikan tutkimusta niin sanotussa numerisessa tai laskennallisessa laboratorioissa, Eli me käytetään hyvin paljon tietokoneita ja supertietokoneita meidän laboratorioympäristöinä ja tehdään esimerkiksi kokeita, sillä tavallaan ajetaan isoja simulaatioita, tutkitaan näitä simulaatioita, ja miten ne käyttäytyy sen sijaan, että joitain asioita ei pystytä ratkaisemaan pelkästään kynällä ja paperilla ja teoreettisella työllä, niin me tehdään seuraavan askeleen simulaatioita, joilla me pystytään näitä tutkimaan. Ja esimerkkejä tästä esimerkiksi, mitä Ilmiöitä kaikkia ollaan tutkittu, niin tässä esimerkiksi vasemmalla on tällaisia sokkiaatojen muodostumisia harvassa plasmassa, toisaalta aatojen vuorovaikutusta, tässä tapauksessa erityisesti magneettisten aaltojen, ja sitten sellainen yksi aihealue, mitä olen tutkinut itse paljon viime aikoina, niin on turbulenssi ja tällainen kaoottisten nesteiden ja, ja plasmojen virtaus ja sen käyttäytyminen ja, ja miten se eh, vuorovaikuttaa esimerkiksi avaruudessa ja astrofysiikassa. No, tämä on niin se, toisaalta se plasmafysiikan ja fysiikan osapuoli, ja sitten toisaalta tehdään kuitenkin astrofysiikkaa, eli käytännössä ne sovelluskohteet, millä me pyritään näitä asioita ymmärtämään, niin on, on pääasiassa meidän ryhmässä sitten mustat aukot, tässä vasemmalla tällainen piirroskuva mustasta aukosta ja sen magneettikentistä ja siitä, kuinka mat materia voi virrata sen ä, sisälle. Ja toisaalta taas neutronitähdet, mitkä on sitten tämän esityksen sen pää ä, tänään, ja mennään enemmän sitten tuossa myöhemmin. Eli tosiaan neutronitähdet on tällaisia mustista aukoista seuraavia erittäin tiiviitä tähtiä, joilla on sitten myös erittäin vahva magneettikenttä, ja sitä kautta muun muassa hyvin mielenkiintoisia sääilmiöitä, kuten tässä tullaan käsittelemään. Mutta tämä niin kuin meidän ryhmästä ja minun historiastani, ja jotta päästään tähän itse aiheeseen, niin voidaan aloittaa tällaisella pienellä alkulämmittelyllä ja käsitellä sitä, että esimerkiksi mitä meidän oma aurinko, miltä se näyttää. Meidän oma aurinkohan on tuollainen noin kaksi kertaa 10 potenssiin 30 kiloa, eli tosiaankin 30 nollaa tuon kakkosen jälkeen painoltaan erittäin massiivinen, toisaalta taas kosmisessa mittakaavassa tämmöinen hyvin tyypillinen tähti, sen säde, eli puolet sen on noin 7 kertaa 10 potenssiin 15, eli 700 000 kilometriä, mutta sitten se mielenkiintoinen ää, ilmiö tässä on se, että kun me lasketaan keskitiheys tällaiselle kappaleelle, esimerkiksi meidän auringolle, niin me päästään noin tuhanteen kiloon per kuutiometri. Eli ehkä näin ihmiselle ymmärrettävissä yksiköissä se on noin gramma per kuutiosentti, eli sellainen nopan kokoinen tai sokeripalan kokoinen pala painaa noin gramman, mikä ei toisaalta ole mitenkään hirveän paljon. Ja on muun muassa hyvin lähellä veden tiheyttä maan päällä. Eli toisaalta vaikka se on erittäin iso kappale meidän aurinkokunnassa ja isompia, niin siltikin se keskitiheys, mitä siellä on, niin ei ole mitenkään hämmästyttävän suuri edes näin niin kuin ihmisen mittakaavassa. Totta kai sitten jossain auringon ytimessä on, on erittäin tiheää materiaa, mutta tällainen keskitiheys on, on kuitenkin kohtuullisen matala. No, mitä käy sitten tällaiselle ää, tähdille, niin jossain vaiheessa nämä tähdet lopettaa elämänsä ja syntyy niin sanottuja kompakteja tähtiä. Kompakteja, Kompaktit tähdet on tässä tapauksessa ä, sisältää mustat aukot, neutronitähdet ja niin sanottu valkoiset kääpiöt. Meidän oma aurinko ei synnytä neutronitähtiä ja mustia aukkoja, jotka on niitä niin kuin äärimmäisimpiä ä, kompakteja tähtiä, mutta esimerkiksi kymmenen auringonmassan, eli kymmenen kertaa aurinkoa isompi tähti, jota sanotaan niin massiivisiksi tähdiksi, niin sellainen pystyy jo synnyttämään neutronitähden. Ja miten se tapahtuu, on käytännössä se, että tällainen tähti tulee elinkaarensa loppuun. Mitä se on se, että se fuusioittaa materiaalia ja koko ajan tuottaa säteilyä, mikä mekin havaitaan, mutta jossain vaiheessa polttoaine sieltä loppuu, eli ei ole enää fuusioitettavaa materiaalia, jolloin materiaali loppuu, eikä ole enää mitään, mikä pystyisi estämään sitä tähteä luhistumasta kasaan, ja syntyy tällainen niin sanottu supernova-ilmiö, mitä esimerkiksi sitten astrofysiikassa ja tähtitieteessä nyt jo ihan rutiinilla havaitaan äh, erilaisia supernova missä siis nähdään käytännössä, että jossain päin avaruutta tapahtuu tällainen tähden kirkastuminen, joka kestää noin, voidaan nähdä ehkä kymmeniä satoja päiviä, jonka jälkeen se vaimenee, ja ja hiipuu sitten hiljalleen ja jättää jälkeensä tällaisen joko mustan aukon tai neutronitähden. Siinä itse supernova räjähdyksessä on oleellista, mitä siellä tapahtuu, niin voidaan ajatella, että joltain kantilta, että kun meillä loppuu se poltettava materiaali tai fuusioitava materiaali, ja materiaali alkaa valua ja tippua käytännössä sinne tähden ytimeen, niin jossain vaiheessa se kaikki materia puristuu erittäin tiiviiksi, ja sitten se on, toimii vähän niin kuin jousi, joka on ladattuna ja joka ponkaisee ja räjäyttää sen tähden pintakerrokset erityisesti ulkoisen ja ympäröivään avaruuteen. Ja se nähdään esimerkiksi sitten, niitäkin pystytään havaitsemaan tähtitieteessä rutiinilla tällaisia niin sanottuja nebuloja, eli tähtisumuja, jotka on tällaisia sitten jäänteitä tai, tai hautapaikkoja sille tähdille. Mutta sitten se ydinosa siitä tähdestä itsestään, se kaikista keskellä oleva tiheen osa, ei yleensä räjähdä kokonaan pois ja laajene, vaan se jää jäljelle ja jatkaa supistumista. Ja, ja tämä ydin on juuri se, sitten, mistä syntyy näitä neutronitähtiä ja mustia aukkoja, mikä jatkaa luhistumistaan. Niin fysiikan puolelta tätä voisi ajatella, jos on esimerkiksi tuttuna Hydraulic Press Channel, niin tässä nyt ehkä voisi niin leikkisesti sanoa, että meillä on olemassa tällainen äärimmäinen kosminen puristin, joka todellakin puristaa sitä materiaa äärimmäisiin tiheyksiin, ja jotta saataisiin näistä skaaloista jonkinnäköinen kuva, niin tässä olen kuvannut, minkä kokoinen on esimerkiksi tyypillinen atomiydin, jota siis äh, Atomi ydin koostuu tyypillisesti protoneista, positiivisesti sähköisesti varattuja hiukkasia, neutroneista, niin kuin nimi sanoo, niin ne on sähköisesti neutraaleja. Niiden tyypillinen kokoluokka on noin 10 potenssiin miinus 13 senttimetriä, eli femtometri, ja niitä kiertää sitten negatiivisesti varatut elektronit, jotka hyvin suuremmalla radalla. Ja to, tästä saadaan näistä kokoluokista näköinen kuva, ja mä estimoin tuohon alanurkkaan, että esimerkiksi jos meidän atomiydin on noin suuruusluokaltaan neljä senttimetriä, eli se on pingispallon kokoinen, niin silloin tämä elektronin rata, mikä tosiaan kiertää sitä atomiydintä, niin se noin neljän kilometrin päässä sitä, sitä ytimestä. Eli se hämmästyttävä osuus tässä atomifysiikassa on, on se, että suurin osa sieltä atomin sisällöstä on itse asiassa vain tyhjää ja on tätä väliainetta tai siis tyhjyyttä tässä atomiytimen ja toisaalta elektronin välillä. Ja tähän toisaalta sitten perustuu se, minkä takia esimerkiksi neutronitähdestä saadaan erittäin tiheitä. Koska jos me otetaan tällainen tähden atomi, Tähden ydin, joka on romahtamaisillaan, se siis koostuu monista atomiytimistä, Ne pakkautuu tällä tavalla vierekkäin ja jossain vaiheessa puristuminen kasvaa. Ja mitä sillä käytännössä tapahtuu, niin me otetaan monia atomiytiimiä aletaan puristaa ja puristaa niitä enemmän ja enemmän yhteen. Ja mitä siinä voidaan ajatella tapahtuvaan, on tällainen yksinkertainen yhteenlasku, aritmetiikka, eli me otetaan tämä negatiivisesti varattu elektroni ja puristetaan sitä aina tänne atomiytimeen asti, jossa siis syntyy tällainen yhteenlaskuna, jos meillä on negatiivisesti varattu elektroni, positiivisesti varattu protoni, niin plus ja miinus Varaus, kun laitetaan yhteen, niin syntyy jotain neutraalia, sähköisesti neutraalia, eli tässä tapauksessa neutroni, joka on tällainen yksi äh, äh, protonin tyyppinen, mutta sähköisesti neutraalisti varattu hiukkane. Siinä syntyy myös tällainen niin sanottu neutrino, mutta ne, on, ne ei ole ehkä tässä tuota, niin tapauksessa relevantteja. Mutta tästä saa siis alkuunsa käytännössä myös. 1920-luvulla, jos spekuloitiin teoreettisesti, että tällä tavalla voitaisiin ehkä tuottaa monia neutroneja ja niitä voisi tapahtua kosmisissa ympäristöissä. Ja tästä jo juontaa sitten juurensa esimerkiksi neutronitehtien nimi. Eli mitä meillä käytännössä uskotaan siellä tapahtuvan, on se, että kaikki ne elektronit on puristuneita sinne atomiytimiin ja protoniin, ja ne tuottaa neutroneita. Eli käytännössä meille jää tällainen yksi iso kasa pelkkiä neutroneja, ja kun se on kuitenkin tähti, niin sitten ne on historiallisesti nimetty nimellä neutronitähti, eli ne on tällaisia neutroneista koostuvia äärimmäisen tiiviitä ää, tähtiä. Ja jotta saadaan jonkunnäköinen kuva, kuinka tosiaan äärimmäisiä nämä on, niin ne on noin 12 kilometrin säteeltään olevia kappaleita, eli hyvinkin tällaisia ihmisen mittakaavassa ymmärrettäviä kokoluokkia, mutta sellaisen paino on sen tyypillisen massiivisen tähden ytimen kokoinen, mikä on tyypillisesti noin yhdestä kahteen auringonmassaa. Eli käytännössä voidaan ajatella, että meidän oma aurinko, jos puristettaisiin tällaiseen 20 kilometrin palloon, niin siitä syntyisi neutronitähti. Ja se, minkä takia tosiaan näin tiiviistä tiiviitä tähtiä pystytään tekemään, on se, että käytännössä siinä supernova me puristetaan se kaikki tyhjyys sieltä ja elektronin ja protonin välistä pois ja jätetään pelkästään näitä neutro sähköisesti neutraaleja neutroneja jäljelle. Eli tuotetaan tällaisia äärimmäisen tiiviitä tähtiä. No, kuten tuossa jo aiemminkin no, sivuttiin, niin neutronitähdet koostuu pääosin neutroneista, mutta kuten ehkä sellainen arki ymmärryskin, muun mm. muassa maan päällä jo sitä viittaa, niin se ei tapahdu pelkästään niin, että meillä olisi jostain syystä pelkästään neutroneja, vaan siellä tapahtuu myös, meillä esimerkiksi maan päällä on oma ilmakehä, joka on harvempaa kuin maan ytimessä oleva sula magma. Ja samalla tavalla neutronitähdellä itse asiassa muodostuu tällainen noin ehkä 10-11 kilometrin neutroneista koostuva ydin, joka on tällaista sulaa ää, nestemäistä neutronipuuroa, mutta sen päällä on sitten tällainen niin sanottu kuorikerros. Ja se, se kuorella on tällainen mielenkiintoinen analogia. Se on ehkä geofysikaalisesti samanlaisia piirteitä kuin esimerkiksi maan päällä on olemassa maankuorella, eli se on tällaista kiinteätä materiaalia. Ja sitten myös toisena analogiana, kun mennään sen kuorikerroksen päälle, niin neutronitähdellä on myös olemassa niin sanottu tällainen meri, Tämä ei ole meri siinä samassa sanamerkityksessä, merkityksessä meillä on esimerkiksi meri maan päällä. Tämä on itse asiassa tämä aine täällä on edelleen noin miljoona kertaa tiheämpää kuin mitä se on maan päällä, mutta sitten se mikä tekee sitä, merimäistä ja nestemäistä on se, että siellä itse asiassa kvanttimekaaniset ilmiöt aiheuttaa sen, että se materiaa käyttäytyy niin kuin neste. Ja sitten siitä johtuen historiallisesti me kutsutaan tätä tästä kiinteän kuoren päällä olevaa. Se on noin metrin paksuinen, ehkä jossain tapauksessa riippuen vähän tähden parametreista, niin noin ehkä maksimissaan 10-100 metrin luokkaa oleva Neste, eli meri ja sen päällä on sitten samalla tavalla kuin päällä on kaasukerros, niin meillä on olemassa niin sanottu ilmakehä, joka koostuu sitten erittäin kuumasta noin miljoonan tai miljoonasta kymmenen miljoonaan asteen, asteen ilmakehästä ja plasmasta. Eli, ja se, mikä näissä neutronitähdissä on tosiaan mielenkiintoista, ne on äärimmäisen tiiviitä, painavia, eli mikä tarkoittaa sitä, että ne kaarjoittaa aika-avaruutta, ne myös pyörii erittäin nopeasti, eli tuollainen 10 kilometrin säteeltään oleva pallo, nopeimmat ole mitattu, ne pyörii lähellä millisekuntia, eli kierros tämän tähden ympäri kestää, tai päivä kestää millisekunnin siinä, missä se esimerkiksi maan päällä meillä kestää 24 tuntia. Ei hitaimmillaankin, tällaiset hitaimmat neutronitähdet pyörii noin ehkä 10 sekuntia per kierros, eli päivän pituus on niin sanotusti erittäin lyhyt ja sitten toisaalta ne on myös magneettisia. Maallakin on magneettikenttä, mutta neutronitähdillä magneettikenttä on noin 10 potenssiin 8 gaussia, mikä on magneettikentän tuota, niin vuon yksikkö, pienimmilläänkin 10 potenssiin 8, Ja jos haluaa jotakin suuruusluokkia, niin esimerkiksi tällainen, nämä erittäin voimakkaat neodyymimagneetit, mitä nykyään saa ostettua, niin ne on ehkä noin 3000 gaussia. Eli tämä on vielä 5 nollaa sinne perään, voimakkaampi magneettikenttä pienimmilläänkin, ja sitten suurimmillaan ne on noin 10 potenssiin 15, eli ykkönen ja 15 nollaa niin suuruusluokaltaan, eli myös äärimmäisen magnetisoituneita. No, nyt tästä päästään jo siihen itse sääanalogiaan, eli meillä on olemassa tosiaan tällainen, jolla on hauskasti myös maata muistuttava objekti, jolla on siis nestemäinen ydin, jonka päällä on tällainen kiinteä kuorikerros, ja sen kuorikerroksen päällä on siis tällaista nestemäistä kvanttimerta ja ilmakehää. Ja se mielenkiintoinen analogia tässä on juuri maan päällä se, että meillä on esimerkiksi maan päällä tällaisessa kiviplaneetassa niin kuin maa, samanlainen rakenne, meillä on kaasumainen ilmakehä, meillä on joissain paikoissa nestemäinen meri, ja se meri lepää sitten tällaisen kuorikerroksen päällä, niin tässä on, mikä minua itse on aina kiehtonut tässä on se, että tässä on hyvin paljon analogioita myöskin niin kuin maanpäällisiin maan sääilmiöihin ja maanpäälliseen niin geofysiikkaan. No, se, jos lähdetään niin kuin ihan sieltä perusperiaatteista, niin jos meillä on olemassa jonkunnäköinen vuorikerros, ja se, sen päällä lepää neste. sen neste voi olla niin sanotusti fluidi, jolloin se on tällainen nestemäinen, tai se voi olla kaasumainen. Molemmat käyttäytyy joiltain osin hyvin samantapaisesti. Niin siellä vallitsee erittäin suuri painovoima, joka siis pyrkii vetämään sitä nestettä alaspäin. Ja toisaalta siellä on olemassa niin sanotusti paineen gradientti, joka taas pyrkii estämään sitä ja pitämään sen nesteen siinä, että se ei putoa jonnekin. Ja tämä on siis ihan ehkä monimutkaisesti ilmaista, mutta arkipäiväisesti tämä ilmiö esimerkiksi tulee sille siinä, että jos meillä on esimerkiksi kylpyamme ja me lasketaan sinne vettä, niin se vesi ei todellakaan liiku siellä arkijärjellä ajatellen ylös ja alas, vaan se tosiaan pysyy siinä altaassa ja paikallaan. Mutta se Iso uh, uh, the, niin ilmiö tässä takana, mikä täytyy huomata, on, että painovoima vaikuttaa käytännössä ainoastaan ylös- ja alassuuntaan ja lukitsee sen nesteen siihen, mutta mikään ei estä tällaista nestettä, oli se painovoima kuinka suuri tahansa niin liikkumasta niin sanotusti lateraalisesti, eli sivuttaissuunnassa. Eli sama ilmiö nähdään taas siinä, että jos meillä on esimerkiksi laskettuna vettä kylpyammeeseen, niin kyllä se ei liiku sieltä arkijärjellä ajatellen ylös ja alas mihinkään suuntaan, mutta se on vapaasti liikutettavissa sivusuunnassa, eli se voi esimerkiksi hölyskyä siellä. Ja sama ilmiö on tässä sitten muun mm. muassa ihan perustavalla siis sääilmiössä. Meillä on esimerkiksi olemassa meidän oman maapallon päällä kaasumainen ilmakehä, ja kyllä se on niin sanotusti hydrostaattisessa tasapainossa, eli se ei liiku ylös ja alas niinkään. Tosin on olemassa myös tällaisia sekundaarisia pystyvirtauksia, mutta nämä yleensä pienempiä kuin tällaiset vaakatasossa tapahtuvat liikkeet. Ja nämä juuri nämä vaakatasossa tapahtuvat virtaukset sitten, mitä me yleensä niin kuin puhekielessä kutsutaan sääilmiöiksi. Eli se fluidi tai neste siinä kiinteän kuorikerroksen päällä tosiaan liikkuu yleensä sivuttaissuunnassa ja aiheuttaa sitten erilaisia sääilmiöitä niin samalla tavalla tästä jo nähdään, että hyvin samanlaisia analogioita pystytään myös rakentamaan esimerkiksi tähdille, niin kuin tässä tapauksessa neutronitähdillä. Todellakin se erittäin valtava painovoima pitää kyllä sen nesteen siinä kuorikerroksen pinnalla, mutta se voi liikkua silti sivuttaissuunnassa ja aiheuttaa sitten sääilmiöitä, kuten myöskin maan päälle. No, jotta saadaan jonkinnäköinen tuntuma näistä sääilmiöistä, niin yksi ehkä tällainen ä, tyypillinen ä, ilmiö säässä on erilaiset aallot. Ehkä yksi tällainen fluididynamiikassa erittäin käytetty on olemassa on niin sanotut pinta-aallot. Niitä on olemassa myös erilaisia variantteja, mutta ehkä tällä tavalla taas arkielämässä meillä tulee vastaan esimerkiksi aaltojen nopeuksia meressä. Niiden tyypillinen nopeus on ehkä noin 300 1500 senttimetriä per sekunti, eli toisin sanoen näin arkiyksiköissä noin 10-50 kilometriä tunnissa. Tämä on kohtuullisen tyypillisiä virtausnopeuksia, mitä me havaitaan meressä, meidän, siis meidän omassa maanpäällisessä meressä. Ja toisaalta myös ne on aika tyypillisiä tällaisia tuulen nopeuksia, mitä me, millä ilmamassat liikkuu pinnalla. Totta kai sitten jossain hirmumyrskyssä niin ne, ne, voi olla hyvinkin paljon nopeampia. Mutta nämä on tällaisia niin kuin, kohtuullisen ymmärrettäviä suuruusluokkia ihmiselle. No, toisaalta sitten taas neutronitähdissä kaikki on äärimmäistä, ja niin on myös nämä pinta-aaltojen nopeudet. Ja tällainen tyypillinen pinta-aaltojen nopeus neutronitähden pinnalla taas on noin 10 potenssiin 8 senttimetriä per sekunnissa, joka vastaisi ehkä noin kolmea miljoonaa kilometriä tunnissa, mikä sekin on ehkä tällainen äärimmäinen ja hankalasti käsittävä yksikkö. Niin käytännössä se on noin promille valon eli äärimmäisen nopeasti liikkuvia. Ja johtuen taas siitä, että nämä on äh, tällaisia objekteja, astrofysikaalisia äh, tähtiä, joilla melkein kaikki niiden parametrit on äärimmäisiä. Eli siinä, missä meillä aallot esimerkiksi tai virtaukset liikkuu noin 10-50 kilometriä tunnissa maan päällä, niin neutronitähden pinnalla ne niin liikkuu noin promillen valon nopeudesta sivusuunnassa siis. No, yksi tällaisia fundamentaalisia fluididynamiikan perusperiaatteita on, on se, tällainen, voisi ajatella, että joltain tapaa jo tällainen japanilainen tai den tällainen äh, arvoitus, että kuinka me pystytään pysymään liikkeessä menemättä kuitenkaan minnekään. Eli fysikaalisesti tämä voisi ilmaista niin, että jos meillä on olemassa esimerkiksi jonkun näköinen neste, ja niin sillä on olemassa liikeenergiaa, ja se haluaisi siis liikkua, mutta sen ympäröivät nestekappaleet ei esimerkiksi ole liikkeessä, niin sitten miten se pystyy liikkumaan ja käyttämään sitä liikeenergiansa kuitenkaan menemättä minnekään, eli käytännössä häiritsemättä niitä viereisiä neste-elementtejä, ja ratkaisu tähän arvoitukseen on tietenkin se, että se pyörii paikallaan, eli käytännössä sen sijaan, että se liikkuisi jonnekin sivusuunnassa, niin se vaan nesteillä on tällainen hyvin tyypillinen käyttäytyminen, että ne tahtoo pyöriä sen sijaan jonkun pisteen ympäri, eli käytännössä silloin pystytään kuten sanottua, niin käyttämään sitä liikeenergiaa, sillä pystytään liikkumaan, mutta sitten ei kuitenkaan niin sanotusti mennä minnekään, eli ei häiritä niitä vieressä olevia nesteen no, äh, nesten elementtejä, jotka nekin pystyy totta kai pyörimään. tämä on esimerkiksi hyvin tällainen tavallinen ilmiö, mikä näkyy esimerkiksi sääilmiöissä äh, maan päällä. Monet sääilmiöt pyrkii muodostamaan pyörteitä. Tässä on esimerkiksi kuvattuna muistaakseni hurrikaani, Katariina on pyörre yläilmoista. Ja sitten toisaalta taas meillä on myös pyörrevirtauksia esimerkiksi tällä pohjoisosissa osissa maapalloa, jotka sitten taas aiheuttaa erilaisia sääilmiöitä meillä maan päällä. Eli pyörteet on hyvin tällainen perustavanlaatuinen osa näitä nesteiden liikkeitä, joka on ehkä myös arkielämästä on tullut tulee monesti ilmi. Jos esimerkiksi liikutellaan jotakin nestettä lasista tai muuta, niin se pyrkii yleensäkin muodostamaan erilaisia pyörteitä. Se on myös sillä tällainen mielenkiintoinen, hyvin syvällinen, myöskin matemaattinen yhteys. Mä nyt en mene tähän senkään syvemmin, eikä tässä tarvitse ymmärtää näitä, tätä itse yhtälöä, mutta sen näkee jo tällä tavalla visuaalisesti sen koko pyörteiden tärkeyden siinä, että Yleensä näitä nesteiden ja fluidien yleisemminkin virtauksia mallinnetaan niin sanotulla Navier-Stokesin yhtälöillä, jossa siis tämä V on sen fluidin paikallinen nopeus, ja sitten sillä on olemassa tällaisia erilaisia, kaksi erilaista termiä, jotka kertoo, miten se liikkuu. Mutta jos me otetaan matemaattisesti tästä yhtälöstä niin sanottu roottorioperaattori, joka jo itsessäänkin kertoo jotakin, että se kuvaa jollain tavalla pyörteisyyttä, niin siitä saadaan niin sanotusti matemaattisesti tällainen tai fluididynamiikassa käytössä oleva ää, suure kuin vortisiteetti, joka siis mittaa sen fluidin paikallista pyörteisyyttä. Ja se, mikä tässä on mielestäni todella mielenkiintoista, on se, että jos katsoo näitä, ihan visuaalisestikin näitä yhtälöitä, niin vaikka ottaa tämän vortisiteetin ja operoi matemaattisesti tällä roottorilla tähän navier yhtälöön, niin se siitä syntyvä yhtälö, sille, joka kertoo edelleen, miten se fluidi neste käyttäytyy, niin näyttää täysin samalta kuin tämä alkuperäinen yhtälö. Eli jo tälle visuaalisesti pystytään matemaattisesti näkemään, että siellä on nesteillä on tosiaankin tällainen hyvin perustavanlaatuinen tarve tuottaa pyörteisyyttä. Ja tämä nähdään niin kuin hyvin syvällisesti jopa tästä nesteiden matematiikasta, että nesteillä on siis hyvin tällainen perustavanlaatuinen tarve tuottaa vortisiteettia, eli, eli pyörteisyyttä arkielämässä. Ja to, se on tällainen hyvinkin sinne jopa matematiikassa ilmi tuleva tällainen suure siitä dynamiikasta, miten se fluidi liikkuu. No, käytännössähän näitä sitten nähdään, kuten sanottu tässä aiemmin, pyörteet on hyvin tällainen tyypillinen osa nesteiden ja sääilmiöiden tällaista muodostumista. Esimerkiksi tässä on kuvattuna trooppinen sykloni, edelleenkin se on tällainen spiraalimainen ilmamassan pyörteinen ää, liikkuminen. Ja sitten toisaalta voidaan muodostaa jopa tällaisia monimutkaisempia ää, pyöreilmiöitä, kuten niin sanottu karmani pyörerata, missä esimerkiksi tässä on kuvattuna pilvikerrosta ja tämä vihreä osio täällä on saari. Ja, kun tästä virtaa ilmamassaa tämän saaren yli, niin se muodostaa tällaisen vaihtelevan pyörteisen niin sanotun pyöräradan, jossa tämä saari sitten itsessään synnyttää pyörteitä siihen yllä olevaan ilmamassaan ja aiheuttaa siis itsessään sääilmiöitä, jotka koostuvat tällaista monista pyörteistä. No, sen lisäksi, että tämä on Tietenkin hyvin tällainen arki, äh, elämässäkin tavattu ilmiö, nämä pyörteiden, käytännössä syklonien, hurrikaanien ja muiden tällaisten myrskyjen muodostus, niin se nähdään myös esimerkiksi astrofysikaalisesti. Jos me katsotaan, tässä on tällainen erittäin kaunis viimeaikainen kuva Jupiterin kaasuplaneetan äh, navasta, jossa tämä on niin sanottu yksi NASA Juno-missio, äh, Juno, tällainen satelliittilensi, Jupiterin navan yli ja otti todella hienoja kuvia siitä. Me nähdään tässä Jupiterin ä, yksi navoista, ja sitten nähdään, että sen ympärillekin on kerääntynyt tällainen kahdeksan, kahdeksan pyörteen muodostama tällainen ä, helminauha, joka sitten on itse asiassa erittäin pitkäikäinen siellä ja pyrkii näyttämään olevan, että se ei muun muassa vaimene, miten me oletetaan tällä tavalla naivilla arvioilla, ja on muun mm. muassa yksi tämmöisiä mysteerejä vielä, mikä pystyy muodostamaan tämmöisiä nauhoja planeettojen napojen ympärille, mutta edelleenkin ne koostuu taas pyörteistä, mikä on tällainen hyvin perusyksikkö tosiaan tällaisessa kaikenlaisessa virtauksessa, nesteen virtauksessa. Sen lisäksi, että tämä tapahtuu planeetoissa, niin tämä tapahtuu myös tähdissä, ehkä hiukan eri tavalla. mutta Tässä on kuvattuna vasemmalla tällainen tarkka, tarkka, kuva auringon pinnasta. Siellä me nähdään tällaisia niin sanottuja konvektiosoluja, jotka itse asiassa nekin koostuu pyörteisistä virtauksista. Tässä tapauksessa ne koostuu konvektiosoluista, eli siellä nousee materiaa pinnalle ja sitten se aiheuttaa pyörteen sen auringon pinnalle paikallisesti, mutta nekin nähdään kuvattuna tässä ja ne muodostuu tällaisia tuhansia ja tuhansia pieniä pyörteitä. Ja toisaalta taas oikealla on kuvattuna tällainen auringon pilkku, josta käsittääkseni Emilia Kilpoa, mikä kävi täällä Ursan äh, esitelmä pitämässä. Ja siinä, missä on, tässä on, tähän mennessä on puhuttu tällaisista fluidipyörteistä, niin myöskin magneettisilla äh, plasmoilla eli magneettisilla nesteillä on olemassa myöskin omia taipumuksia tuottaa pyörteisyyttä. Siellä on ehkä vielä enemmänkin, koska magneettikenttä itse asiassa vielä enemmän pyrkii siihen, että se tuottaa pyörteisyyttä siihen plasmaan. Ja tämä nähdään esimerkiksi sitten auringon pinnalla. Tässä on kuvattuna kaksi auringonpilkkua, jos niissäkin itse asiassa näkyy tällaista plasman pyörteisyyttä, missä siellä on pyörivirtauksia tähden pinnalla. Eli ei ole mitenkään tällaista väärin olettaa, että nämä pyörteet on tosiaankin tällainen sääilmiöiden yksi perusyksikkö, ja niitä tosiaan nähdään meidän omassa planeetassa, niitä nähdään kaasuplaneetoissa niin kuin Jupiterissa, ja niitä nähdään myöskin tähtien pinnalla, eli ne tällainen hyvin perustavanlaatuinen yksi sään yksikkö. No, jos tästä fysikaalisesti haluaa sen jälkeen alkaa ymmärtämään, että miten ne sääilmiöt muodostuu, niin silloin tarvii alkaa miettiä niin sanottuja vorteksien vuorovaikutuksia, eli käytännössä miten nämä pyörteet voivat vuorovaikuttaa keskenään, jos niitä syntyy monia sinne esimerkiksi tähden tai, tai planeettojen pinnalle. Ja yksi tällainen perusyksikkö näille vorteksien vuorovaikutukselle on törmäykset, missä siis tässä on kuvattuna tällainen vorteksisimulaatio kahdesta pyörteestä, jotka törmää yhteen. Niillä on siis nopeutta ja ne törmää tällä tavalla pää edellä toisiinsa. Ja sitten kun aika etenee, niin nähdään, että tämä esimerkiksi tässä tapauksessa tämä pienempi pyörre, siitä tulee tällainen pitkulainen ja sitten lopulta ne kietoutuu tällä tavalla yhteen ja niistä muodostuu tällainen isompi pyörre. Eli käytännössä voidaan ajatella, että meillä on, jos meillä on kaksi pyörrettä, niin ne pyrkii yleensä liittymään ja törmäämään yhteen, ja niistä pyrkii kasvattamaan, ja, ja niistä pyrkii tulemaan isompi pyörre. Totta kai siinä sivussa, tässäkin nähdään tässä simulaatiossa, niin syntyy tällaista niin sanottua filamentaatiotepristä tai jäänteitä siitä, mutta se, mitä siitä lopulta jää jäljelle, kun tämä pyörteisyys vaimenee, niin on tosiaankin yksi isompi pyörre. Eli toisen noin pyörän esimerkiksi voivat tällä tavalla yhtyä keskenään ja kasvaa isommiksi myrskyiksi niistä pienemmistä pyörimyrskyistä. No, tää törmäyksille on olemassa myöskin tällainen täysin äh, symmetrinen vastareaktio, niin sanottu filamentaatio, jossa siis yksi iso pyörre hajoaa kahdeksi pienemmäksi pyörteeksi. Se johtuu käytännössä, siinä on olemassa tällaisia muutamia detaljeja, mistä se fluidimekaanisesti johtuu, mutta yksi Tärkeimpiä syitä sille on se, että nämä pyöri, mikä tahansa pyöri ei ole yleensä koskaan täysin pyöriä, vaan on tällaisia hiukan litistyneitä ja ellipsoideja, ja sitten kun ne pyörii, niin ne alkaa aaltoilla, ja jossain vaiheessa nähdään, että tässä taas on tällainen pyöräsimulaatio, jossa aika etenee vasemmalta oikealle, jossa jossain vaiheessa, jos tällainen aaltoileva litistynyt pyörä pyörii tarpeeksi nopeasti, niin se filamentoituu tällä tavalla jostain kulmasta, ja yleensä nämä, nämä filamentaatiot katkeaa, ja sen on tästä katkenneesta pätkästä syntyy sitten oma pyörteensä. Eli toisin sanoen meillä voi myös olla ä, sääilmiö, jossa on joku erittäin iso pyörämyrsky, ja sitten se ä, tuottaa ympärilleen tällaisia pienempiä pyörämyrskyjä, joka on siis tähän niin käänteinen reaktio sille, että meillä kaksi pyörämyrskyä törmää yhteen ja muodostaa isomman, eli tämä niin vuorovaikutus toimii molempiin suuntiin, eli voidaan sekä liittää myrskyjä yhteen että voidaan myös halkaista niistä myrskyistä pienempiä osia, ja sit se riippuu hyvin paljon siitä planeetan esimerkiksi pyörimisnopeudesta joka aiheuttaa muun mm. muassa sinne korjallisefektejä, että kumpi näistä ilmiöistä esimerkiksi on dominoiva kasvaako pyörteet vai pyrkii, tai kasvaako myrskyt vai pyrkiikö ne sitten hajoamaan No, tällainen viimeinen Elementti erityisesti planeettojen säänmuodostuksessa on sitten tällainen suihkuvirtauksien synty, jossa pitää sitten jo ajatella, että mitä tapahtuu, jos meillä kahden äh, vorteksin tai pyörteen sijasta on monia pyörteitä. Ja, ja se on helppo nähdä, että jos meillä on olemassa monia samansuuntaisia pyörteitä, jotka jostain syystä sattuu kaikki törmäämään samalla akselilla, Yleensä tämä johtuu siitä, että esimerkiksi äh, nämä pyörteiden törmäykset tapahtuu pallopinnoilla, eli tuttavallisemmin niin esimerkiksi pyöräiden planeettojen pinnoilla, niin se pallon pinnan geometria yleensä johtaa siihen, että tilastollisesti on olemassa esimerkiksi tämä itä-länsisuunta, joka pyrkii tuota, niin, äh, kasvattamaan näitä äh, pyörteiden törmäyksiä siinä itä-länsisuunnassa erikseen ja sitten kun se tapahtuu ja nämä pyörteet törmää keskenään, niin me nähdään, että ne liittyy toisiinsa. Mutta sen sijaan, että niistä tulisi tällainen pitkulainen ellipsoidinen pyöre, jos niitä sattuu liittymään monta peräkkäin tällaisena helminauhalla, niin jossain vaiheessa niistä helminauhoista muodostuu tällaisia pidempiä virtauksia, jotka siis, jossa mennään siis sen sijaan, että pyöritään, niin sitten tämä pyörän hajoaa niin sanotusti tällaiseksi suihkuvirtaukseksi, jossa esimerkiksi tässä viimeisessä Aikaikkunassa nähdään, että tämä yläosa virtaa täältä vasemmalta oikealle ja alaosassa meillä on virtausta oikealta vasemmalle, eli käytännössä vähän niin kuin rikotaan se pyörre ja sitten tuotetaan tällaisia suihkuvirtauksia. No, tässä tapauksessa taas täytyy kysyä, että kuinka oleellista tämä on, kuinka tämä vaikuttaa erittäin teoreettiselta selitykseltä, mutta sitten taas mun mielestä on aina ollut jotenkin hyvin... Mielenkiintoista katsoa astrofysikaalisia objekteja, esimerkiksi meidän oma Jupiteria, jossa siis itse asiassa havaitaan juurikin tämä sama ilmiö, tällainen raitojen muodostus ja näiden suihkuvirtojen muodostus. Tässä on taas tällainen junomission kuva Jupiterista, jossa nähdään tällainen erittäin tarkasti nämä Jupiterin raidat. Ja jos näissäkin katsoo tarkasti, niin näkee kuinka nämä raidat muodostuu tällaisista pienemmistä pyörteistä. Ja sitten ne pyörteet on sitä ajan mittaan liittyneenä itä-länsisuunnassa sen planeetan pyörimisen takia yhteen ja muodostaneet tämmöisiä helminauhoja, ja niistä helminauhoista on sitten syntynyt tällaisia suihkuvirtauksia Ja sitten kun se suihkuvirtaus on tarpeeksi suuri, niin sitten lopulta se, sen pituus riittää siihen, että se menee koko tämän planeetan ympäri, ja siis käytännössä muodostaa tällaisia stabiileja raitoja, jotka mekin esimerkiksi havaitaan, Jupiterin pinnalla. Ja sitten tietenkin Jupiterilla on myös olemassa esimerkiksi tunnetuimpia myrskyjä. Siellä on tämä punainen pilkku, joka on sitten tällainen yksi myrsky, joka ei ole vielä liittynyt siihen Hedwin-nauhaan ja muodostanut tällaista suihkuvirtausta, vaan on edelleen siellä esimerkiksi niiden muiden suihkuvirtausten seassa pyörimässä. Tässä nähdään monia tällaisia pienempiäkin hirmumyrskyjä, jotka siellä planeetan pinnalla sitten jää elämään ja yleensä ja ne voi tosiaan, jos ei esimerkiksi löydä tällaista toista myrskyparia, jonka kanssa ne voi liittyä yhteen, niin ne voi olla hyvinkin pitkäkestoisia myrskyjä, jotka sitten onneksi ei vaivaa meitä maan päällä, mutta sitten taas Jupiterin sääennusteissa olisi hyvinkin pitkäkestoisia ja, ja pysyisi siellä vuosia. No tästä nähdään niin kuin sekä tällainen niin kuin teoreettinen aspekti ja sitten toisaalta taas havainnollinen aspekti, eli mikä on se niin kuin näiden myrskyjen teoria, niin kuin sanottua, niin ne koostuu hyvin pääosin tällaisista vorteksien vuorovaikutuksista, ja toisaalta niitä nähdään, me havaitaan niitä omassakin arkielämässä, äh, ne on se hyvin yleisiä ja äh, arkielämässä ymmärrettäviä ilmiöitä, ja sitten miten me käytännössä niitä sitten, tieteessä tutkitaan ja lasketaan käytännössä sääennusteita, niin samalla tavalla kuin tehdään maan päälläkin, eli me käytetään supertietokoneita ja simuloidaan sitten näitä fluidiyhtälöitä siitä, miten se neste tulisi käyttäytymään esimerkiksi, jos me lasketaan sitä ja ennustetaan sen käyttäytymistä ajassa eteenpäin. Eli samalla tavalla kuin tehdään maan päällä sääennusteita, niin me on pystytään tekemään ihan samantyyppisiä sääennusteita myöskin astrofysikaalisille äh, objekteille, niin planeetoille kuin sitten tähdillekin. Ja niissä me ratkaistaan yleensä navier näitä yhtälöitä, jotka siis kuvaa fluidien nesteiden virtauksia. Ja jos jossain tapauksessa myös on esimerkiksi, käytetään useasti jotakin navier variantteja, joissa on erilaisia fysikaalisia approksimaatioita. Ja sitten nämä yhtälöt laitetaan tällaisiin supertietokoneisiin. Tässä on kuvattuna muun mm. muassa suomalainen Lumi-supertietokone, jotta tästä saadaan jonkunnäköisen skaalan, kuinka oikeasti suuria nämä simulaatiot on, niin tässä on tosiaan hyvä huomioida, että Lumikin, joka on yksi Euroopan suurimpia supertietokoneita, se Kajaanissa suomalaisen CSCn ylläpitämä, niin yksi tällainen niin sanottu kabinetti täällä on suurin piirtein sellainen vaatekomeron kokoinen, ja tässäkin niitä näkyy sitten kymmeniä rivissä, ja se, jokaisen tällaisen kabinetin sisällä on sitten yleensä muutama tuota, niin, emolevy, jossa on sitten vielä lisää satoja prosessoreja, eli tällaisia ytimiä, joilla se laskenta itsessään tapahtuu. Eli kun me tehdään tällaisia sääennusteita ja ratkotaan näitä yhtälöitä, niin ne on todellakin erittäin numeerisesti raskaita laskea, ja niitä käytetään sadoista niin miljooniin, prosessori ytimiä, jotta me pystytään laskemaan niitä. Tästä saa myös ehkä sen niin mittakaavan, mitä esimerkiksi suomalainen FMI oikeasti tekee, kun se laskee sääennusteita. Niilläkin on oma supertietokone, jossa ratkotaan näitä navier yhtälöitä ja muun muassa lasketaan tällaisia niin sanottuja globaaleja sääennusteita, missä siis simuloidaan koko planeetan säätä, muun muassa sanotaan vaikka kymmenen päivää tulevaisuuteen, ja sitten sieltä rajataan esimerkiksi joku pienempi osa Suomen päältä, ja sitten pyritään katsomaan, että minkälainen on se paikallinen Suomen sää, jossa pystytään esimerkiksi tekemään tarkempia simulaatioita pelkästään sen Suomen yllä, mutta se niin kuin, tähän kaikkein vaadittava mitta äh, laskentaresurssit, ja sitten myöskin se tietotaito, niin on, on, on tällaista erittäin vaativaa sekä fysi fysikaalisesti, että toisaalta myös sitten niin laskennallisesti, ja, ja äh, supertietokoneiden käytön takia, eli meillä on esimerkiksi Suomessa olemassa hyvin paljon tällaista omaa osaamista FMillä maanpäällisistä ennusteista, ja nyt niin kuin sanottua, niin me ollaan esimerkiksi tehty myöskin sääennusteita planeetoille, jotta kai hieman erilaisilla frekvenssillä me ei pystytä tekemään esimerkiksi joka päivä, tai FM muistaakseni tekee kaksi päivää kahdesti päivässä sääennuste, me pystytään tekemään ehkä noin kerran puolessa vuodessa jollekin eksoplaneetalle tai tai neutronitähdelle sääennusten johtuen siitä, kuinka raskasta se on. Mutta tosiaan se on mahdollista. Ja yksi tällainen ala, mitä nyt tässä tulee käsittelemään, niin muun mm. muassa mitä me on tutkittu, juuri viime vuonna julkaistiin tällainen tutkimus, jossa tutkittiin eksoplaneettojen säätä, eli kaukaisten planeettojen sääilmiöitä. Ja tässä muun mm. muassa mallinnettiin tällaisia kuumien kaasuplaneettojen sääilmiöitä. Niille se on ehkä vielä, jos mä hiukan erilainen kuin Jupiterilla tässä tapauksessa, nähdään, että sinne muodostuu tällaisia niin sanottuja kahden valtaisen hurrikaanin pareja, niin sanottuja modoneja, jotka sitten pyrkii myös vuorovaikuttamaan ja on yleensä hyvinkin pitkäkestoisia, Eli nämä ovat jo niin tällaisia eksoplaneettojenkin suhteen niin hyvin äärimmäisiä myrskyjä, joissa voitaisiin kuvitella, että jos sama laittaisiin maan päälle, niin meillä olisi tosiaan noin joku pohjoiskalotin kokoinen hirmomyrsky, joka pyörisi siellä satoja päiviä pelkästään siellä yhdellä alueen, yhden alueen päällä. Eli myöskin tällaisissa eksoplaneetoissa on nähtävissä tällaisia äärimmäisiä sääilmiöitä. Ja sitten jotka eroavat hiukan siitä, miten, mitä ne on esimerkiksi meidän omassa oman maan päällä tai, tai esimerkiksi Jupiterin ää, yllä. No, mutta sitten, kuten sanottua, me on myös esimerkiksi laskettu niin sanottuja neutronitähtien sääilmiöitä, eli siinä, missä nämä eksoplaneetat on vielä jollain tavalla tavallisia sääennu, niissäkin esimerkiksi virtausnopeudet on hyvin paljon suurempia, mitä ne on maan päällä, niin neutronitähdissä, kuten aiemmin sanottua, niin ne on, ne on, lähentelee jo valonnopeutta ne virtaukset. Tässä on esimerkiksi tällainen esimerkki simulaatio neutronitähdestä, joka on niin sanotusti hitaasti pyörivä. Tässäkin tapauksessa siis hitaasti tarkoittaa sitä, että se, sen päivän kesto on noin kaksi sekuntia. Ja me yleensä nämä simulaatiot aloitetaan tällaisesta täysin kaoottisesta tilasta, mutta sitten kun tässä aika kuluu, tämä on siis hidastettu aika, nyt on kulunut noin 0,1 sekuntia niin nähdään, että hyvin nopeasti sinne alkaa muodostua tällaisia pilkkuja, jotka on siis juuri näitä pyörteitä. Eli tässä tapauksessa tapahtuu ilmiö, jossa syntyy hyvin pieniä pyörteitä tänne neutronitähden hänen pinnalle, ja sitten ne alkaa törmätä yhteen. Ja tässä tapauksessa tämä törmäyksien vuorovaikutus on hiukan nopeampi kuin se niiden filamentaatio, jolloin nämä vorteksit, pyörteet alkaa kasvaa ko koossa ja sitten lopulta nähdään, että ne tällä tavalla jäätyy tällaisen niin sanottu hilaa rakenteeseen ja meillä on tällaisia paikallisia hirmumyrskyjä, jotka ei enää liiku minnekään, vaan on siellä tähdenpinnalla tosiaan pelkästään pyörimässä yhdessä pisteessä ja niiden koko luokka on ehkä noin sadasta metristä niin kilometrin suuruusluokka. Eli esimerkiksi, jotta saa kuvaa jonkinnäköistä aikaskaalasta, niin nyt meillä on kulunut noin yksi puoli sekuntia tästä hidastettuna siitä, mitä me nähtäisiin oikeasti sillä neutronitähden pinnalla. Eli tämä kaikki tapahtuu erittäin nopeasti. Mutta se niin kuin lopputulos, mitä me esimerkiksi uskotaan nyt neutronitähdellä tapahtuvan, niin on, että jos ne pyörii tällä tavalla hitaasti, niin ne muodostuu kyllä tällaisia myrskyjä, mutta ne yleensä jäätyy tällä tavalla paikallisesti tiettyihin pisteisiin. No, se mielenkiintoinen aspektina. Neutronitähdissä on myös, että sen lisäksi, että meillä on tällaisia hyvin hitaasti pyöriviä, niin meillä on olemassa myös nopeasti pyöriviä neutronitähtiä. Tässä on esimerkiksi kuvattuna tällainen neutronitähti, joka pyörii kahden millisekunnin päivätahtia itsensä ympäri, eli päivä kestää kaksi millisekuntia, eli tuhannesosan sekuntista. Siellä nähdään tällainen mielenkiintoinen ilmiö, että Samoin mitä tuossa aiemmin, niin nähdään, että sinne muodostuu tällaisia pyörteitä. Ja erityisesti täällä pohjois- ja etelänavalla ne jäätyy samalla tavalla paikalleen. Mutta sitten johtuen hiukan tästä nopeammasta pyörimisnopeudesta, niin nähdään itse asiassa että täällä tropiikissa lähellä tätä äh, keskiosa tähtiä, niin tänne alkaa muodostua näitä suihkuvirtauksia, mistä tuosta aiemminkin mainitsin. Ja sitten jos. Ja kun nämä suihkuvirtaukset kasvaa tarpeeksi pitkiksi, niin nähdään, että ne alkaa itse asiassa mennä koko tämän tähden ympäri. Eli mielenkiintoisesti täällä muodostuu eri, samoja ilmiöitä, mitä esimerkiksi nähdään Jupiterin pinnalla, eli muodostuu tällaista raidottumista. Toisaalta se yksi iso ero tässä on se, että esimerkiksi tässä tapauksessa nopeimmillakin neutronitähdellä niin tämä raidotus tapahtuu pelkästään täällä tropiikin päivän tasaajan, ää, alueella, siinä missä sitten nämä pohjois- ja etelänapaa alueet on edelleen tällaisia paikallisia liikkumattomien myrskyjen aluetta. Ja sitten samalla tavalla, kuten on havaittu muun muassa Jupiterissa, niin nähdään, että tässä simulaatiossa syntyy myös tänne neutronitähtien tropiikki, muun muassa tällaisia pitkäkestoisia isompia myrskyjä, jotka sitten joskus ää, tässä tapauksessa kylläkin sekuntien aikaskaalassa, mikä on sille neutronitähdelle nopeaa, niin sitten hajoaa ja sitten yhtyy tähän päivän helminauhaa ja muodostaa tämän raidoittumisen. Mutta tämä on niin kuin mielenkiintoinen esimerkki myös siitä, kuinka yleisiä nämä sääilmiöt on. Kuten sanottua, meillä syntyy myrskyjä, pyörimyrskyjä maan päällä, niitä syntyy planeettojen tähtien päällä, neutronitähtien yläkerroksissa. Samalla tavalla syntyy muun no, muassa mm. näitä suihkuvirtauksia, tämä raidottuminen, mitä tapahtuu. Jupiterin pinnalla, mistä Jupiter on ehkä kuuluisa, kun sitä katsoo, niin siellä näkee hyvin selvästi korkean kuvissa näitä näiden raitojen rajat, niin nämä on tällaisia hyvin perustavanlaatuisia fysikaalisia ilmiöitä, jotka taas johtuu näistä vorteksien ja vuorovaikutuksesta keskenä. Ja ehkä sitten tällaisena viimeisenä askeleena, mitä me on laskettu, on sitten tietenkin, mikä kiinnostaa myös havaitsevia tähtideteilijöitä, on se, että no miltä sitten neutronitähti näyttäisi lopulta, jos siellä on, ja kun sinne muodostuu tällaisia sekä raidottumista että näitä äh, hirmomyrskyjä tänne pohjoiseen ja etelän niin me on muun mm. muassa laskettu tällaisia äh, röntgenvuota. röntgenvuota. Neutronitähdet on siis niin kuumia, että ne säteilee pääosin pelkästään röntgenalueella. tai pääosin röntgenalueella, jolla me tarvitaan röntgensatelliitteja niitä havaitsemaan. Niin tässä on tällainen laskettu äh, simulaatio, miltä esimerkiksi näyttäisi nopeasti pyörivä neutronitähti röntgen, äh, kameralla, joka on totta kai tässä tapauksessa äärimmäisen tarkka. Me ei nyt ei hyvin pitkällä aikaa vielä koskaan päästä näin tarkkoihin kuviin neutronitähdistä, mutta suurin piirtein tältä tultavasti näyttäisi näyttäisi neutronitähti sitten röntgenspektrissä, kun sinne on muodostunut näitä myrskyjä ja se pyörii. Tässä tietenkin ominaista on myöskin, minkä näkee vielä se, että tämä neutronitähti näyttää tällaiselta, ei pallolta, vaan hyvin epämuodostuneelta ellipsoidilta, joka johtuu siitä, että se on myöskin niin raskasta, että se kaarrettaa aika-avaruutta, niin näissä kameran laskuissa täytyy myös ottaa se aika-avaruuden kaareutuminen huomioon. Ja sitten lisäksi täällä näkee, että tämä päivän tasa- ja tropiikin alue, sinne muodostuu raidoittumista, mutta se on myös tällä tavalla oudosti venynyt, mikä johtuu myös siitä, että se tähti pyörii, niin se itse asiassa vetää sitä paikallista aika-avaruutta mukanaan ja, ja kaareuttaa sitä myös sillä, sen pyörimisensä takia. Ja se pyöriminen taas aiheuttaa meille, jos me ollaan ulkopuolisia havaitsijoita, niin tällaista venymistä tässä erityisesti päivän alueella. Mutta sitten tosiaan, kun näitä laskeja pystytään tekemään, me pystytään laskemaan, miltä se näyttäisi, ja toisaalta me pystytään tekemään sääennusteita, niin me pystytään yhdistämään ne ja, ja tosiaan alkamaan alkaa tekemään tällaisia teoreettisia malleja sille, miltä neutronitähdet ja miltä niiden sää todellakin näyttäisi tällä tavalla maasta käsin havaittuna. Ja tästä yhteenvetona tosiaan aiheen, äh, luennon aiheena oli neutronitähtiin sää, niin mun mielestä se voi hyvin tiivistää käytännössä näihin kahteen tapaukseen, eli tässä vasemmalla hitaasti pyörivin neutronitähtiin, ne tosiaan luultavasti näyttää tältä, että niillä muodostuu kylläkin sadan-kilometrin kokoisia tällaisia paikallisia hirmomyrskyjä, mutta johtuen sitä hitaasta, eli sekunnin pyörimisnopeudesta, niin ne yleensä jäätyy tällä tavalla paikalleen Siinä, missä jotkut toiset neutronitähdet, jos ne pyörii tarpeeksi nopeasti, niin, niin, niin voi myös sitten muodostua tällaista tänne päivän tasaajalle tälla, tätä raidoittumista. Sen lisäksi, että nämä navaat, jotka pyörii hitaammin, niin ne on sitten tällä samalla tavalla jäätyneinä kuin tuossa hitaasti pyörivien tapauksissa. Eli nämä on niin kuin ehkä ne kaksi äärimmäistä tapausta, miltä, miltä neutronitähtien sääilmiö näyttää tällä tavalla nykytieteen valossa. Mä voisin lopettaa tähän ja ottaa, jos meillä on kysymyksiä. Kyllä vaan, on tullutkin kysymyksiä. Mä olin itse kirjoittamassa just hirveätä vauhtia omia kysymyksiä tänne pikkulehtiöön. Katsotaan niitä, jos, jos meillä aikaa jää. Mutta tota, täällä on ensimmäinen kysymys chatista. On tällainen, että miksi neutronitähdellä on voimakas magneettikenttä, vaikka neutronit eivät ole sähköisesti varautuneita? Se on Erittäin hyvä kysymys ja se johtuu itse asiassa taas kvanttimekaniikasta siitä, että sen lisäksi, että neutronitähdet on äärimmäisiä tiheydeltään massaltaan, niin ne on myöskin suprajohtavia ja sitten tämä, se on tämä sup, niin sanotusti protonien suprajohtavuus siellä ytimessä, joka itse asiassa mahdollistaa sen suuren magneettikentän. Eli samalla tavalla kuin meillä on olemassa suprajohtavia magneetteja, jotka on, jotka on yksiä voimakkaampia magneetteja, mitä meillä on maan päällä niin neutronitähtien ytimet on myös suprajohtavia. Ja tiety, tässä täytyy esimerkiksi huomioida, että suprajohtavuus maan päällä on tällainen yksi niin kuin, tärkeimpiä ihmiskunnan tavoitteita, ja, ja se, että se tapahtumaan huoneen lämmössä. eli meidän tyypillisesti ehkä jossain nollassa selsiuksessa, niin on vielä edelleen saavuttamaton tavoite. Siinä, missä neutronitähdet toteuttavat tämän suprajohtavuuden 110 miljoonassa asteessa johtuen vain siitä, että ne on niin äärimmäisen tiheitä ja niiden muun mm. muassa kvanttimekaaniset ilmiöt on niissä erittäin voimakkaita. Mutta se magneettikenttä käytännössä saa alkuunsa siitä, että tähdillä on magneettikenttä ja kun se ydin puristuu kasaan, niin se magneettikenttä säilyy siellä ja se säilyy siellä sen takia ja se pystytään pitämään siellä tähden siellä, ei sen takia, että, tosiaan, että neutronit on sähköisesti ei varaattuja, mutta sen takia, että sinne syntyy tällainen kvanttimekaaninen suprajohde, joka sitten nykytietämyksen valossa niin pitää sen magneettikentän ylle, ja myöskin aiheuttaa sen, että se ei, ei vaimene samalla tavalla kuin se vaimenisi, jos se olisi tällainen tavallisesti varautuista hiukkasista ja sähkövirroista koostuva magneetti. Semmoinen tarkentava kysymys. Sä mahdollisesti sun piti sanoa ehkä neutronissa sanoit, että ytimessä olevien protonien suprajohtavuus mutta varmaan piti sanoa neutroni, vai? Kyllä. No, itse asiassa se on hiukan monimutkaisempi tilanne, koska siellä on myös protonien ja neutronien suprajohtavuutta, mutta tuota niin, <coughs> jos tätä halutaan yksinkertaistaa, niin pysytään niissä neutroneissa, ennen kuin mennään erilaisiin suprajohdeluokkiin. Jep. Tähän vähän liittyen tuli juuri kysymys, että ilmeisesti yksi neutronitähden muoto on magnetari. Kyllä. Tietyn tyyppisiä neutronitähtiä. Kyllä, ne, ne on juuri näitä erittäin voimakkaita. Niin kuin tuossa alussa annoin tuon magneettikentän rajan, niin tyypillinen neutronitähti on täällä magneettikentän alarajalla, eli 10 potenssiin 8, ehkä 12 gaussia yksikköinä. Mutta sitten on olemassa tällainen alalajike äh, neutronitähtiä, jotka on yleensä jostain syystä hiukan hitaammin pyöriviä, mutta niillä on erittäin voimakas magneettikenttä ja tämä on muun mm. muassa yksi astrofysiikan nykyisiä isoja ongelmia, että me ei, meillä ei ole malleja, me ei osata tuottaa näitä magnetareja siinä, missä me kyllä havaitaan niitä, niin tämä on muun muassa yksi avoimia kysymyksiä astrofysiikassa, miten magnetarit syntyy, niitä kyllä havaitaan, mutta meillä ei ole vielä malleja siihen, mikä niitä tuottaa. Sitten on tämmöinen kysymys, että muodostavatko neutronitähdet tähtijoukkoja vai ovatko erakkoluonteita? Kyllä niitä näkee sekä molemmissa yksittäisissä että tällaisissa niin sanotussa kaksoistähtijärjestelmissä. Esimerkiksi hyvänä esimerkkinä tässä on 2017 nähtiin tämä ensimmäinen kahden neutronitähden törmäys ja niistä muodostuva gravitaatioaalto, niin tämähän oli tällainen kahden neutronitähden parista muodostuva törmäys, jossa siis oli alun perin hyvin kaukana, että kaksi neutroneja jotka pyöri keskenään ja sitten lopulta gravitaatioaltosäteilyn takia ne, ne menettää energiaa ja se äh, rata suppenee ja lopulta ne törmää yhteen. Ja sitten, kuten sanottu, 2017 ihmiskunta havaitsi ensimmäistä kertaa tällaisen neutronitähti ja siitä syntyvän äh, gravitaatioaallon tästä törmäyksestä. Eli samalla tavalla kuin monet tähdet on Reittaan, joskus jopa kolmittaa, niin neutronitähtiäkin havaitaan tuota, niin sekä yksittäin että, että ryhmissä. Mutta varmaan, jos ajattelee, että jos meillä olisi joku iso tähtijoukko, jossa kaikki tähdet on syntynyt suunnilleen samoihin aikoihin, niin pienimassaisia tähtiä syntyy tyypillisesti enemmän kuin isomassasia ja tarvitaan iso massa, että voidaan saada neutronitähtiä, joten niitä varmaan siinä mielessä ei löydy tähtijoukkoja, jos olisi pelkästään neutronitähtiä. Niin, ei, ei totta kai. Kyllä se yleensä on, Tuota, niin yleensä ne on harvinaisempia kuitenkin. Ja sitten vielä, vielä harvinaisempia, hänenkin uskotaan olevan, on sitten mustat aukot, jotka vaatii vieläkin massiivisempia tähtiä syntyäksi. Otetaan tuohon vielä, puhuttiin äsken neutronitähtien törmäyksistä, niin tämmöinen juuri tullut kysymys. Jos kaksi neutronitähtiä törmää, niin syntyykö lopputuloksena musta aukko? Se riippuu nykykäsityksen mukaan hiukan siitä, kuinka painavia ne neutronitähdet on. Eli... No se on tällainen taas yksi avoin kysymys. Näihin liittyy hyvin paljon, ollaan niin kuin hyvin siellä tieteen tuota niin, nykyrajoilla, esimerkiksi neutronitähtien takia, koska niissä yhdistyy kvanttimekaniikkaa, suhteellisuusteoriaa, hiukkasfysiikkaa, kaikki ihmiskunnan fysiikan osa-alueet on käytännössä edustettuna Neutronitähti osalta, niin hyvin paljon avoimia kysymyksiä. Ja yksi avoin kysymys on, on juuri tämä, että jos kaksi neutronitähtiä törmää, niin syntyykö niistä musta aukko vai neutronitähtiä. Se nykykäsitys on, on, se, että jos ne on tarpeeksi kevyitä, niin niistä voi vielä syntyä tällainen neutronitähti. Mutta jos yleensä tyypillinen neutronitähti pari, jos törmää, niin ne on tarpeeksi massiivisia, että ne sitten romahtaa yhteen törmättyä mustaksi aukoksi. Esimerkiksi tässä 2017 gravitaatioaalto havainnossa, niin siinä me uskotaan, että siinä tapahtuu tuota, niin tällainen mustan aukon syntyminen, muun muassa mm. sen takia, että siellä havaittiin tällainen suihkuvirtaus siitä sitä, sitä, törmänneestä ytimestä, joka on yleensä sitten merkki siitä, että sinne on täytynyt muodostua musta aukko. Tosin tämäkin on vielä niin kuin, väittelyn alla ja, ja auki olevia kysymyksiä. Voiko neutronitähden sääilmiöitä havaita mitenkään nykytekniikalla? Itse asiassa kyllä, ja, ja esimerkiksi Nasan NICER-satelliitti on tällainen, joka pari vuotta sitten la laukaistiin äh, kansainvälisen tuota, niin ISSn päälle ja sieltä on sitten havainnut neutronitähtiä, ja erityisesti tällaisia niin sanottuja pulssiprofiileja, jossa siis neutronitähdet jotkut näyttävät pulsatoivan, sykkivän röntgenalueella. Ja sitten näiden lähde uskotaan olevan se, että siellä on näköinen tällainen paikallinen kuuma Esimerkiksi joku äh, hirmumyrsky, joka on sitten kuumempi kuin ympäristö. Ja kun se tähti pyörii, niin me nähdään aina välillä se hirmumyrsky, joka tulee osoittaa meitä kohti. Se aiheuttaa tällaisen röntgensäteilyn Ja sitten kun se pyörähtää taas tähden taakse, niin se vaimenee. Niin tämä esimerkiksi uskotaan olevan yksi tällainen mahdollinen lähde näille e, pulssi, pulsatoivien neutronitähtien synnylle, joka taas viittaisi siihen, että me pystytään tosiaan, me nyt jo nähdään tällaisia sääilmiöitä röntgenalueella ja tarkimmilla röntgensatelliiteilla. Miten tota niin tämä, kun, kun sä olet jotenkin nyt päätynyt tutkimaan neutronitähtien pinnalla olevaa tällaista pyörteisyyttä, Tutkittiinko sitä jo siinä vaiheessa muiden toimesta vai onko tämä, tämä sun aihe niin kuin alusta alkaen? Tässä on muutamia sellaisia alustavia. Ehkä kymmenen vuotta sitten on, on tietyissä ää, tällaisissa kaksoistähtijärjestelmissä tutkittu. Itse asiassa tsunamien syntyä ne on pinnalla, mitä en tässä sivunnut, jossa siis tapahtuu tällainen tsunamiaaltoon verrattava. Ilmiö. mutta ehkä tämä, juuri tämä neutronitähtien niin paikallinen sää, sen sieltä siellä tapahtuu tsunameja, vaan näitä hirmumyrskien tutkiminen on sellainen, mikä me tosiaan on aloitettu tässä pari vuotta sitten, ja muun mm. muassa julkaistiin sitä juuri tuossa viime vuoden lopulla ensimmäinen tieteellinen ju julkaisu näistä, jossa me summataan, nää, mitä nä me nähdään näissä simulaatiossa ja sää, sääennusteissa. Mulla oli, oli tämmöinen al al alustava kysymys, koska mun varsinainen kysymykseni, mikä on vähän ehkä hassu, tietäen miten tutkijat ajattelevat asioita, mutta mulle tuli mieleen se, että oliko tässä niinku se lähtöajatus silleen, että, hmm, että tällaisessa. Niinku... Paikkoja, missä voi syntyä pyörteitä, niin siellä varmaan syntyy pyörteitä. Joten katsotaanpa, minkälaisia pyörteitä neutronitähden pinnalle voi, voi syntyä, vai oliko se jotain niin kuin astrofysikaalisempaa ajatusta. Tässä oli itse asiassa taustalla enemmänkin sellainen hauska sosiologinen syy, että siinä, silloin kun olin tuolla Flat Arrow instituutissa niin meillä oli samassa instituutissa James Choi, joka on tällä hetkellä professorina Brandesin yliopistossa. Ja hän on tällainen pitkä ura tuosta geofysikaalisesta fluididynamiikasta ja, ja, erityisesti planeettojen ja eksoplaneettojen sääilmiöistä. Ja sitten siitä ehkä lähti enemmän, että mun oma historia ja tutkimus on keskittynyt neutronitähtiin ja sitten hänen taas eksoplaneettojen säähän ja sitten siitä lähti tällainen keskustelu, että no mitä jos, ja sitten ehkä se on erittäin hyvä esimerkki tällaisesta tieteestä, joka syntyy sattumalta siitä, että istuu kahvipöytään jonkun toisen kanssa. Ja sitten meille meni myös ehkä siinä mielessä mielenkiinnot ja semmoiset oma asiantuntemus hyvin yhteen, että hänellä oli hyvin paljon asiantuntemusta näistä sääilmiöiden muodostuksesta ja, ja, sitten taas mulla neutronitähdistä ja sitten alettiin käymään tällaista vuorovaikutusta, jossa totta kai ensin koetaan rakentaa jonkun näköinen sanasto ja ymmärtää, mitä toinen sanoo, ja, mutta se oli aina erittäin tällaista mielenkiintoista itselle ja se, oli, ja se, on, on edelleen erittäin tuota, niin tällainen tuottelias kyllä yhteistyö ollut. Esimerkiksi tämä myöskin, me itse asiassa aloitettiin näiden eksoplaneettojen mallintamisella, jossa siis mallinnettiin tällaisia kaasuplaneettoja ja, ja, muiden tähtien ympärillä. Ja sitten vähän niin kuin siitä siirryttiin sitten siihen kaikista äärimmäisimpään versioon, eli neutronitähtien sähän, Mutta tällaista, minua itse aina tällaiset sään tai ääriilmiöt ja, niin, ja sitten taas Jamesilla oli kokemusta tuota, niin geofysikaalista fluididynamiikasta, niin meillä klikkasi hyvin yhteen. Kuulostaa hauskalta ja hedelmälliseltä tutkimukselta. Tota, täällä on pari kysymystä tullut neutronitehtien pyörimisestä. Ensimmäinen on se, että miksi neutronitehdet pyörivät niin nopeasti, mistä ne saavat valtavan pyörimisnopeutensa? Se johtuu siitä, että se on käytännössä se kaikki. Pyörimisliikemäärä, mikä on alun perin sillä tähdellä, mistä se syntyy. Eli esimerkiksi meidän aurinkokin niin se pyörii on kuukaudessa oman akselinsa ympäri. Mutta sitten sama ilmiö, mitä tapahtuu esimerkiksi yleisenä esimerkkinä, että jos meillä on taitoluistelija ja se pyörii ja vetää kädet lähelle tuota kehoa, niin sen pyörimisnopeus kasvaa, koska se pyrkii säilyttämään niin sanotusti pyörimisliikemääränsä. Niin samalla tavalla kuin se neutronitähti sitten romahtaa ja kutistuu hyvin pieneksi, niin se säilyttää sen alun perin hitaan pyörimisnopeutensa ja sen takia pyörii hyvin nopeasti, koska se on kutistunut pienen, pienen koko ja noin 10 kilometrin koko verrattuna siihen alun perin massiiviseen tähteen. Niin sellaisen ihan ää, estimaatti, jos esimerkiksi meidän oma aurinko kutistuisi nyt neutronitähdeksi ja se pyörii noin kuukauden ää, pyörimisnopeudella, niin siitäkin tulisi noin millisekunnin pyörimisnopeuksinen neutronitähti, jos siitä syntyisi neutronitähti. Eli se on, se on pelkästään liikemäärän säilyminen, mikä sen aiheuttaa. Aivan. Ja liikemäärän säilymistä käsittelee seuraavakin kysymys. Voiko neutronitähden pyöriminen pysähtyä kokonaan? No sekin on tällainen tutkimuksen alla oleva. Esimerkiksi, niin kuin sanottua, niin niillä on havaittu erilaisia pyörimisnopeuksia. Jotkut pyörii millisekuntin nopeimmillaan, toiset pyörii hitaimmillaan 10 sekuntia. Ja sitten nyt on esimerkiksi viime vuonna tuli ihan on havaintoja, jossa on, jotka on ehkä vielä kyseenalaisia ja vaatii niin kuin verifiointia, mutta siellä on, on väitetty esimerkiksi, että nähdään kahdeksan äh, minuutin tällaisia periodisia neutronitähtiä, jotka olisivat jo niin kuin äärimmäisen hitaita neutronitähtien luokassa, niin jotka, jossa siis olisi jo tällaista havainnollista viitettä siihen, että kyllä neutronitähti voi hidastua ja, ja, lopettaa pyörimisen. Mutta ennen niin siinä dynaamisessa mittakaavassa tai kosmisessa aikaskaalassa, mikä on niin kuin meille ihmisille oleellista, niin ei ne siinä hidastu, vaan päinvastoin esimerkiksi pulsareista, jotka ovat magneettisia neutronitähtiä, niin niistä sanotaan, että ne on tarkimpia kelloja koko meidän universumissa, koska ne pyörii niin, niin tasaisesti ja, ja hidastuu niin hitaasti, että niin ne, on, ne on tarkempia kuin meidän atomikellot maan päälle. Sitten neutronitähden rakenteesta on kysymys. Miten, miten neutronitähtien kerroksellista rakennetta on tutkittu tai miten on päädytty siihen hypoteesiin? Varmaankin juuri tästä kuvasta on kyse tätä rakennetta on tutkittu alun perin tai tietenkin lähinnä tällaisilla teoreettisilla laskuilla. Esimerkiksi tässä tapauksessa niin tämä, tämä ylempien kerrosten tämä ilmakehä se on noin ehkä sentin paksunen, eli siinä missä meillä on oma ilmakehä, niin tässä tapauksessa täytyy kuvitella, että meillä on tosiaan noin sentin paksunen kaasukerros. Tämä meri, joka on, niin kuin aiemmin sanoin, niin sellainen 10-100 metriä syvä, ja ja vielä tämä kuorikerroskin, niin ne on tällaisia kohtuullisen hyvin ymmärrettyjä nykyfysiikalla, koska niissä ei kvanttimekaaniset ilmiöt ole vielä erityisen voimakkaita. Ja niistä pystytään tekemään teoreettisia malleja, joita pystytään myös tutkimaan maan päällä. Eli meillä tämä niin kuin ensimmäinen kilometri tästä neuvottelun pinnasta on vielä niin kuin tällaista jollain tapaa klassista fysiikkaa, että me ymmärretään kohtuullisen hyvin myös maanpäällisten kokeiden takia, miten se toimii ja, ja miten se aine käyttäytyy. Mutta se iso kysymysmerkki sitten on tämä ydin, missä mennään tämmöiseen neutronin nesteeseen, ja, ja, ja sitä, sitä me ei vielä ymmärretä, ja se, on, se onkin taas tällaisia yhtiä neutronitähtien niin isoja kysymyksiä, että mikä on se tarkka aineen olomuoto tuolla tähden ytimessä, joka siis muodostaa 90 prosenttia koko sitä tähdestä ja muun muassa säätelee sitä, kuinka suuri se on ja muuta. Tämän takia esimerkiksi neutronitähtien koon mittaukset on tällaisia hyvin ajankohtaisia ja, ja niitä me pyritään mittaamaan hyvin tarkasti, kuinka, minkä suuruisia neutronitähdet on, koska se kertoisi meille, miten tämä aine käyttäytyy täällä ytimessä. Tästä aiheesta oli Aleksi Vuorinen oli puhumassa 2018 keväällä no. muistaakseni, ja siitä löytyy tuota noin niin tallenne näistä Ursan esitelmistä, että sieltä varmaan mä muistelen, että hän, hän käsitteli tätä rakennetta tarkemmin vielä. Tota, mä kysyisin vielä yhden kysymyksen, ja se liittyy tähän, että miltä neutronitähdet näyttää. Eli tota noin, niin sä kerroit, että neutronitähdet säteilee pääasiassa röntgenalueella, mutta että tietysti kiinnostaa se, että no paljaalla silmällä sitten, että jos se enimmäkseen säteilee röntgen alueella, niin se säteilee hyvin paljon vähemmän sitten näkyvän valon alueella, eli olisiko, mullakin on tämän, tämän esitelmän kuvituksen ollut semmoinen hyvin kirkas valkoinen hehkuva pallo, tota, mitä ehkä ajatellaan, että tässä nyt on energeettinen pallura, mutta että olisiko ne oikeasti sitten itse asiassa aika himmeitä visuaalisesti? Kyllä ne edelleen on erittäin kirkkata vielä vieläkin kirkkaampia kuin aurinko, eli en, en, menisi ilman noita laseja katsomaan niitä pimennyslasit. Oppisella niin, pimennyslaseilla niin, niin, niitä katsoisi. joidenkin estimaattien mukaan olikohan se noin tuota niin, tällainen aurinkokunnan päässä, kun on tähdestä, niin käytännössä kaikki elämä on jo kuollut, johtuen siitä, että se säteilykenttä on niin suuri, magneettikenttä on niin suuri, niin ne, ne ei ole ehkä tällaisia ympäristön kannalta myöskään kovin hyviä naapureita, mitä halutaan aurinkokuntaan. Ei, ei muutata siis, ei muutata sinne. Ei, hyvä. Erittäin kirkkaita ja valkoisia, jos se ei sokaistu. Hyvä. Hei! Kiitoksia todella paljon tästä esitelmästä Joonas kiitoksia. ja, ja tota, kiitoksia kaikille esitelmien seuraajille. Me palaamme asiaan sitten taas syksyllä uusien ajankohtaisten esitelmäaiheiden tiimoilla. Eli kiitoksia kaikille ja nähdään syksyllä. Kiitos kaikille.